otettu rassista kuva, ne jatketaan taas eteenpäin. Vittu näitä kesärenkaita, saatana! Mitään pitoa näissä. Vittu noita kiviä! Vittu, ja bensakin on rupeaa loppuun läpi. Voi vittu. Mitä siellä palaa vapaa-valo ja vittu vaihde päällä? Tiputetaan tuota persettä vähän tuossa ja kerrastaan löpöön. Tehän on vittu vaan lopu sitten. Tää vähän tuonne taaksepäin, että saa vauhtia. Nousiskohan se tästä jo? Mä metsät katson tää toista pätkää, niin se palaa valoa, niin ja ainakin eka tankkaa löppö, ettei se vittu vaan loppu kesken. Ei täältä pääse.
loppuukohan se nyt se kuvaaminen.